Can you watch if it starts to rain? Put my shoes somewhere else. Yeah, sure. Stiff, right. Thank you. That's so to avoid falling off. Siksi mä sanoin, että sanoin sinne.
paidat, kun ne oli vähän eri kokoisia, niin tarvitsen vähän vaihdella. Joo, se on siinä eturivissä laitimmaisena. Haastavaa!
Hyvä potku! Hilja kiinni! Sivuraja kiinni, sivuraja kiinni, sivuraja kiinni! Pidä sisällä! Hyvä oli! Jussi on suunnassa.
hieno suoritus. Kunnolla.
Tähän mä sanon kyllä vaan kassaan.
Koirat on ainoat kallis kamera. Ei se kai. Engage!
Let's do it! Lydia! Lydia! Move away! Red six, get out!
Toisesta lapsesta revin päähän, oma kollegat jää siihen.
Oh!
kantaa sille jatkossa. Perä kate! Venni! Kiinni vaan! Laita kiinni, laita kiinni! Nousee! Katsotaan, missä kyllä! Mene! Oh, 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 oh.
ameepan jälkeen. Ei oo mun! Ameepasta tuli! Ei, mutta ei mun mene vielä. Oliks ameepa ja rappu? Mut sit vasta tuli jänis, koska se oli isäkäs. Mut oliks tää rappu välissä? Olla näin, sitä kivistä. Danger, danger, danger. Good work, Paula. You're too mad. Mamia! Thank you.
Se ei ole mun syy. En tiedä, katsotaanko tää peli oikeesti? Me katsotaan koko ajan. Entäs se menee tonne kentälle? Oi pois. Eri. Se on tosi paljon taas.
Mut joo, mä en enää ikinä. Yeah.